Tällä näkökulmalla niin siis ennemminkin korostaa sitä, että on minun mielestä hivenen vaarallista ajatella joku YVA arvovapaaksi, itsestään toimivaksi automaattiseksi koneeksi, joka tuottaa riippumattomia tutkimustuloksia jonkin hankkeen ympäristövaikutuksista. En itse jaksa uskoa siihen, eikä se ole minun mielestä mikään YVAn ongelma, vaan olen tällä näkökulmallani ja politiikan tutkijana halunnut korostaa tätä YVAn poliittisuutta ja yhteiskunnallisuutta, koska sen toteuttaa aina ne toimijat. Se YVA ei itsessään pyöritä itseään. Ja näillä toimijoilla on aina omat intressinsä, ja tässä ei mielestäni ole mitään ikään kuin moraalisen pohdinnan tarvetta, vaan nimenomaan korostaa sitä, että nämä toimijat pyrkii edistämään niitä omia intressejään, ja se on erittäin loogista ja ymmärrettävää, ja sitä kautta YVAsta tulee poliittinen. Ja se ei tarkoita sitä, että se tehtäisiin huonosti tai epäluotettavasti tai muuta.